Kaljaukko. Kyllä. Agree. Juu, äkkiä vittuudelta. No niin, huomenta. Huomenta. Yeah. Se on Citrus. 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 Miksi sä tulit tänne? Vittu, mä tullut kylään vittu 2 minuuttia sitten ja heti ollaan talikoitten ja soittujen kanssa ajamassa helvetti. Joo, pitäisiköhän me mennä hankkimaan sänkyä. Tuolla oli ainakin lampaita tossa mihin mä spawnasin. No, tällähän on siis tuolla keivissä on 3 sänkyä, mihinkä me tehtiin tämmönen niin sanottu temporary solution. No, Käydäänkö nukkumassa, niin saadaan tämä yö pois. jups. Tosiaan tänne näin. Niin mun goali on tosiaan päästä Netherin takaisin mahdollisimman nopea. Niin kerrot toki goalistas. Niin, mennä sitten Netherroofille ja bukaa tää peli taas ihan totaalisesti ja saa pelin glitsejä. Nonne. No Ja tehdään Loit on semmonen villager trading systeemi. Ei oo nyt lähtee kyllä pois. kivaa tämä tällä. Minä pääsin pinnalle. Jumma, täällä on yö. Ettekö sä äsken nukkunut? Mitä vittua? Ei, täällä me vielä odotellaan, että pääsis niinku... Sinunkin pitäis nukkua. Niin, että sai unen päästä kiinni. Nee. Ei voi nukkua, kun ei tiedä missä kaveri on. Justiin pääsin pinnalle perkele. Itse asiassa tässä kohtaa mä laitan uunista tulemaan kyllä kamat. Sällillä menee vittuun siitä vittuun sänkypeille. Mä haastan nää kaikki kyläläiset läsärallissa ihan any day. Joo, ei mitään, ne menee kohta semmoseen 1/2 kuoppaa tradeamaan mulle kirjoja. Koko omaisuutensa. Joo, pitäisikö se päättää mihinkä laittaa talo? No joo. Täällä mä tuun niinku täysillä Iron Seteillä ja Timanttihakuille Antaro miettii vieläkin mihin talon laittaa. No niin. Niin. Näin tässä aina käy. Sitten kun mä saan sen talon tehtyä, niin sitten pitää ressuttaa sen. Snappiin tulee viestiä, joo. Se on nykypäivänä nuo talonrakennushommat aika kalliita, niin se on hyvä aloittaa aina alusta sitten. Tähän minä laitan sen. No tee si. Sanokaa mitä sanotte, mutta tähän se tullut. Pitäis sä älkää sanoko mitään. Tupihoneesta. Toisilla ei oo. Teelehmä. Joo, siellä on timantteja, siellä on kultaa ja siellä on vaikka mitä paskaa, niin tehkää mitä haluatte niistä. Ei kyllä minä omat perkeleeni kesyt. Jaa. Käykää tutkimaan, että onko sillä sitä vittua sipiä perseessä, sitä kuolee sinne ja sitten aloittaa alusta. No. GG. Minä oon ottanut Peaceful Mobien äänet ja pois päältä jo kauan aikaa sitten. Ihan vaan villager tradingin takia, kun rupeaa vituttaa kuulla sitä, että Mä aloin kyllä ihan Atrian tehtaan omistajaksi täällä ja pistin kaikki saatana elukat lihoiksi. Se on oikein. Tietävät vähän paikkaansa. tää on kyllä vegaaniserveri, eten kyllä. Niin siis sen takia mä ne tapoinkin, ettei tuu mieleenkään syödä lihaa, niin tapan kaikki eläimet. Samaa vaikka tohon. Joo. Vaikka sama. Mut tuli semmosia vitun paskoja Payday-meemejä mieleen. Nimeen 5 asiaa, mitkä ei oo Thermal Grill. Ei vittu. Nyt on kyllä liian intellektuellia huumoria. En oo varmaan 2 tuntia pidempään ikinä pelannut Paydayt. Voi kuule.
Mä oon vaan aina kuumotellut sitä, kun siinä on joku vitun päälle 1000 Steam Achievementtia, että juu, ei tai 100% sitä ikinä. Otat vaan sen cheat engine, niin kuin muutkin miehet. Totta. Sitä sivua ei enää oo olemassa mun mielestä, sitä vittu Pirate Perfectionia. Enkä mä kyllä jaksa käyttää sitä muutenkaan. Se on aika anketa pelaa sen kanssa. Mä oon reissattanut mun statsit niinku menetä sen takia, kun mä oon viitannut siinä pelissä. Perkele, tuonne luollaan, en kyllä mene siellä liikaa möllä. Jos löydät semmosen vittu ei kun mä löysin ne rappuset vittu vihdoin. Mä ajattelin niitä ihan vittuun pitkään. Ja rappusiin. Joo, nää rappuset pitäisi suoraan helvettiä eteen. Suosittelen sinne menemään. Oho. Tää on ihan paskana tää golem. Ainakin toinen näistä. Ja silmät yhtä punaiset kuin minulla vittu juhannuksen jälkeen. Sano ei huumeelle. Vitsen oli tarkoitus olla siinä niin paha darra, mutta meni jotenkin taas päihteiden käyttöön tämänkin. Ja tänäänkin vedettiin päihteitä. Niin, tietysti. Vittu kissa. Vittu kissa. Kissa vittu. Arvaa tuli kissa. Mä taisin löytää ne helvettiin vievät portat. Joo, tervetuloa koittamaan. Juu, ei kiitos, ei ihan vielä. Jos sanotaan vitu sinistä paskaa, tuossa kulkkerihommia, niin mä kovasti himottais mennyt sinne, mutta sitten kun se Warderi spawnaa, niin vittu se on siinä. Ei vittu, täällä on tuota lunta. Ei oo 1 tai 23 kertaa, kun on kuollut siihen vitun powdered snowhin ja tippunut johonkin 16 metrin syvyyteen. Se on kyllä kiva. No, aina lysti. Kuolee vaikka neterait-kamaat, niin kuolee silti. Joo, kiitti kun vaan, mä oon livessä tässä. Just sai partnerit tossa, et kiitti vaan, sinne meni se kielanto vittu. Ei säätänä, täällä tulee joku yöpääs vittu. Mä pistän muutamat lampaat lihoiksi, niin mä pääsen nukkuun, vaikka mä nokkas siellä. Täällä ei nukuta. Mitä vittu? Joo, melkein kyllä vähän samaa tässä, kun ei oo sänkyjä täällä. Jää. No eipä sitten nukut. Mä oon täällä helvetin perisessä. Joo, meikä on vielä tällä mun uudella hienolla talolla, tosiaan. Tosiaan. Tämähän ei kauaa siis oo tätä taloa. Joku kohta tulee griffaamaan tai sitten... En ammu. Jos tulee... Mutta jos tulee joku muu. Tää oli kyllä taas tämmönen vittu skämmi skuuttihomma. Ei tässä kyllä vittu mitään ole. No. Täällähän on vittu skeletori täällä. Skeletor. Ei. Oho, lisää timanttia. Jumalauta. Lähtee. Rich get richer. Kyllä. Eat the rich, eat the rich. Siinä on kyllä hieno biisi muuten Aerosmithilta, vaikka muuten en kyllä Aerosmithia kuuntele. Se on kyllä bangeri. Jaha. Sittenköhän sitä ressutetaan meikäläisen takia serveriä seuraavaksi. Jaa. No niin, kyllä jonkun muun takia välillä. No ei sentään, ei ne osaa tänne sisälle tänne mun hienoon taloon. Niin se on. Mä en ole pois täältä ennen. Ei jumalauta. Malauta. Jumalauta. Tuu meikä vihaan noita pikku paskoja. Sanokaa sitten, kun siellä on päivä. Oho. En oo tosiaan Jäpä tuota pikku cheata. En oo tosiaan tuota
pikku zombia vastaan tappelemassa ilman armoria ja täysin entiseltä tuoda terät miekkaa. Loppuu mielenkiinto ihan niinku heti. Niin mun pitää niinku tehdä oikeesti ne OP-kanaat sulle. Kyllä. Sen takiahan sä sen neterin meitä. Mä oon kyllä oikeesti nyt hyvin suuressa vaarassa. Mulla ei oo ruokaa, mulla ei oo mitään ja tässä on joku vittu mindsetti vieressä. Mulla on ihan chilli, mä täällä meidän basestani aloin kaivaa tietä alaspäin. Joo, meikällä on chilli mine-menu. Tykkään. Ihan minä pinnauttamaan saa riittää. Meitillä on kyllä sänky mukana, että mä voin nukkua täällä kuopassa, jos herrasta pääsee johonkin, missä voi nukkua. Kuuma jäätalo. No mun Y on tällä hetkellä -25, että mulla kestää hetki, kun mä tuun. Oho. Oho. Yksi motelli tohon. Kotomotelli. No, Keltään pois. ei oo vittu yhtään mitään orea tullut vastaan. Nyt tässä vaikka on kaivannut niin saatana vitusti. Ota ne rappaset, mitkä mä teen ja mene sitä alas. Kyllä sillä löytää meitä vaan vitun syvälliskutsiin. No niin. Siellä on aika paljon paikkoja, missä mä en oo käynyt vielä, kun en oo oikein uskaltanut. No niin, eli laitetaan vittu uusi sälli testaamaan. Muun muassa tuo Mineshaft on kyllä täysin niinku semmonen, missä en oo käynyt, en oo ihan kehannut mennä. Tää kyllä kahtoo se iso keivi, mikä oli siinä aikaisemman talon vieressä. Sieltä voisi käydä hakemassa. Sieltä kuitenkin saa sitäkin rautaa ihan sille, ettei tarvii edes mennä mihinkään maihin. Oppiipa. Jaa. Siis sillä oli timantteja siellä, se oli yksi semmonen vitun random laava homma, mikä meni alas. Siinä oli vettä vähän sinne. Seurasin vaan sitä vettä siinä, mä menin sitä pitkin alas. Se oli 2 timanttia ja sitten sitä kaivoi vähän aikaa eteenpäin, niin se oli lisää. Ui juma. Sehän on ihan for free. Literally for free. Jee. Nice. Very nice. Ei saatana, täällä on kyllä mope. No on. Is. Laittaa yksi Hearthstone tohon väliin, ei keltään pois. On. Ynäri oli tullut joku uusi collection. Joo. Pitäis käydä pelaamassa, että saa sen dropiin, niin se voi tulla siitä. Mhm. Hetkinen, paljonhan ne oli, kun mä olin hereillä silloin, kun ne julkaisi, sehän oli jotain 500 € oli varmaan ensimmäiset sieltä. Nyt se on Juu, niin silleenhän se yleensä meneekin. Ja sitten mä katsoin, kun joku striimaaja osti sen vittu jollain vielä, se on laittu 7 €. Kyllä oli vörtti, että sai yhden YouTube-videon. Toki kyllä sitä yeah. Saa sitä vaan saa takaisin. Joo, kyllä se aika nopea saamaan takaisin. Oho, nyt on kyllä semmonen ritsi, että mä kuolen Foldamaankin kohta. No. Mä löysin ihan vittu random nether. Vittua. No. Keke, sähän pääset heti sinne niinku deleettaamaan itse servulta. Kyllä. Golden Soveli, missä on Curse of Vanishing. Yeah. No. Mulla oli äsken tossa eilen yöllä vitumainen paniikki, kun mä olin menossa nukkumaan. Kun mä sammutin mun koneen, niin sitten se niinku... Tuohon mun ruudulle tuli semmonen, se täyttyi niinku oranssilla värillä. Se oli niinku pelkkää oranssia, että mä googletin sen, niin joo, toi voi olla kyllä semmonen orange screen of death, niinku... Sitä ei voi olla, ja sitten... Mä havitumaisessa paniikissa, että... Se luki myös, että se voi olla niinku sun grafiikkakortti, niinku... GPU voi vähän paskaa, tai sitten se voi olla ylikuumallista jotakin. Ja sitten mä nukuin vaan toivoin, että se on ylikuumallista. Mä avasin mun koneen tänä aamuna, kun mä heräsin. Vittu, sitten se oli niin tänne pölyä, ettei ihme käy sitten. Imuroisin sitten. Mä taidan en kuollut, mulla on kilpi, haha. Hyvä. Älä kuole. Joo, nyt mä juoksen nyt ihan hevon vittuun täällä. Täällä on vähän liikaa meihemiä minun maku. Onneksi tein tän kilven, mä olisin muuten kyllä ripannut tuohon ihan heti. Vieläkö siellä on yö? On siellä varmaan. Nyt en osaa sanoa, kun on täällä luolassa. Joo, no minä kahtelen jotakin. Ei sen kai pitäisi olla. Ainakin täällä sataa vettä vittu. Mä itse asiassa yritän mennä nukkumaan.
You Ei kyllä kannata. you can sleep only at night or during thunderstorms. Eli ei järjen mukaan pitäisi olla. No jos siellä Jos on se täällä on vielä vitu se. Ei ollut pikkupaskaa enää täällä. chicken chucky. Vittu on. Kyllä Twitch-affiliate jaksaa naurattaa. Vittua timanttia loläksi. Siis vaikea uskoa, että mullakin oli affiliate jossain vaiheessa. Lähti yhtä nopeeta, kun tuli. Ensi kuun 28. päivä mulla laittaa unbänni hakemusta.